kokemus, kun ne 4 ensimmäistä, niin tekoäly saa Finlandia-palkinnon minulta henkilökohtaisesti. Minä taas en aio kysyä tekoälyltä mitään toisin kuin te, vaan mä haluan kysyä muilta ihmisiltä. Jos ei muuta, puhun näinä ilmastokatastrofin aikoina heidän kanssaan säästä. Pyörää pöytä. Kiitos keskustelusta Pekka Seppänen, Ruben Stiller ja Kaarina Hazard. Ja tuttuun tapaan, mikäli jokin ajatus heräsi, niin voitte kommentoida tätä lähetystä Yle Areenan mobiilisovelluksessa. Ja sieltä löytyvät myös vanhat jaksot. Lämpöä ja valoa polaaripyörteen kylmentämiin iltoihin, rakkaat kuulijat. Ja ensi viikolla tapaamme taas. Pyörää pöytä. Sillä viisi keskusteli pyörää pöytä. Ei mikään soikea, vaan ihan pyöreä. Ihan ite keksi. Yle. Radio Suomi.